Tällä videolla tutustutaan tiedonhakuun internetistä. Huomioidaan tiedon luotettavuus ja miten tekijänoikeudet liittyvät tietoon ja tiedon jakamiseen. Edellisessä videossa opiskeltiin tiedonhakua ja käytimme tiedonhaussa Chrome-selainta ja siellä Googlen hakukonetta. Haimme tietoa ilvesten määrästä Suomessa. Palataan tuohon tiedonhakuun uudelleen. Kirjoitetaan Googlen hakuriville ilveskanta Suomessa ja suoritetaan haku. Hakutulosten avulla löysimme tekstitietoa ilveksestä tai kuvia ilveksestä, miltä tuo eläin näyttää. Tietoa löytyy myös paljon videoista. Suodatetaan hakutuloksia valitsemalla videot suodatin. Ensimmäinen hakutulos viittaa ilveskantaan eli ilvesten määrään. Tästä videosta voisi etsimämme tieto löytyä. Tarkastetaanpa tämä linkki. Kuten huomataan, video sijaitsee YouTube-palvelussa ja se on upotettuna sivuun, joka aukesi hakulinkistä. Jos ilvesten määrää koskeva tieto löytyy tästä videosta, voidaan tätä tietoa pitää luotettavana, koska video on upotettuna luotettavaan sivuun. Jos löysit tiedonhaulla jonkin toisen videon, joka avautuu suoraan, esimerkiksi YouTube-palvelussa, ei videon luotettavuutta voida välttämättä varmistaa. Onkin hyvä verrata tällaiselta videolta löytyvää tietoa muihin tietolähteisiin, kuten internetistä löytyviin teksteihin. Huomaa, että kuka tahansa voi ladata verkkoon sisältöä, joiden tiedot eivät ole oikeita tai ne voivat olla jopa sopimattomia tai loukkaavia. Kuvia tai videoita on voitu muokata tarkoituksella ihmisten harhaan johtamiseksi. Sama koskee myös verkosta löytyviä tekstejä. Ollaan siis tarkkana. Palataan vielä hakutuloksiin ilveksestä. Käytetään suodattimena kuvahaku, jotta saamme linkkejä kuviin ilveksestä. Ilvestä meistä monikaan ei pääse näkemään luonnossa, saati ottamaan siitä hyvää kuvaa. Jos haluaisimme vaikka omalla kotisivulla esitellä ilvestä kuvan avulla, internetistä löytyy varmasti hyviä kuvia. Koska kuva ei ole oma, vaan sen oikeudet ovat toisella henkilöllä, tarvitsemme kuvan käyttöön luvan. Muutoin ottaisimme kuvasta luvattoman kopion ja myöskin jakaneet sen kaikkien nähtäville ilman lupaa. Luvan hankkiminen voi olla kovin vaikeaa. Kuvaan voi kuitenkin tehdä linkin esimerkiksi omalta kotisivultaan. Tällöin on hyvä mainita kuvalinkin yhteydessä sen lähde ja myöskin kuvan tekijänoikeuksien omistajan tiedot, jos ne ovat saatavilla. Valitaan seuraavaksi yksi hyvä kuva ilveksestä ja linkitetään se. Valitaan kuvahaun tuloksista kuva klikkaamalla sitä. Kuvan yhteydessä näemme kuvan sijainnin eli lähteen. Viedään osoitin kuvan päälle ja painetaan hiiren oikeanpuoleista painiketta. Valitaan kopioi kuvan osoite. Kuvan osoite on valmis liitettäväksi linkkiin. Katsotaan vielä, miten löytämämme ilveksen kuva linkitetään tekstitiedostoon. Avataan Word-tekstinkäsittelyohjelma ja siellä tyhjä asiakirja. Kirjoitetaan tekstiä kuva ilveksestä ja lisätään kuvan lähde. Ja tehdään rivinvaihto painamalla Enter-painiketta. Liitetään sitten kuvan osoite painamalla näppäimistöltä Ctrl-näppäin pohjaan ja sen kanssa yhdessä V-kirjainta. Tehdään rivinvaihto painamalla Enter-näppäintä ja linkki on valmis. Linkitetty kuva
avautuu internet-selaimassa klikkaamalla linkkiä. Myöskään toisten kirjoittamia tekstejä ei saa suoraan kopioida jaettavaksi. Toisten tekstejä voit hyödyntää kirjoittamalla niiden pohjalta omia tekstejäsi. Jos haluat lainata toisen tekstiä suoraan, on lainaamasi teksti merkittävä sitaatiksi ja ilmoitettava tekstin lähde. Et voi kuitenkaan lainata koko tekstiä, vaan osia siitä.